Tää on niin hyvän näköistä, että ei laiteta kermaa, on kevyempi. Antaa siinä vähän aikaa mukia ja sitten maistan ja sitten lisätään vielä pastasi. Kuulkaas, nyt mä teen kesäkurpitsapastaa. Elikkä siis ihan pennepastaan. Elikkä tähän tulee 2 kesäkurpitsaa. Nämä painaa 320 grammaa per suurin piirtein. Eli semmonen 650 grammaa on nämä yhteensä nämä kesäkurpitsat. Eli mä nää paistan pannulla. Sitten siihen tulee puolikas sipuli. Ja tää sipuli on semmonen 45-50 grammaa tämä puolikas sipuli. Sitten siihen tulee 4-5 valkosipulin kynttä. Kesäkurpitsahan on aika mauton, niin siihen kannattaa laittaa valkosipulia. Eli oman maun mukaan, mutta ainakin 3 kannattaa laittaa. Mä laitan nää 4 valkosipulia siihen. 4-5 valkosipulia. Sitten mulla oli jääkaapissa vielä paprikaa, niin paprikaa on ihanaa siinä, kun sen pikkusen tulee punaista väriä siihen pastaan, niin mä laitan tätä paprikaa siihen. Tämä voi jättää myös pois, jos ei vatsa kestä, tai sitten laittaa vaikka porkkanaa pikkupalasena sinne. Tuo mukavaa pientä väriä. Eli kesäkurpitsat leikataan lohkoiksi, paistetaan pannulla ja mä osan blendaan blenderissä semmoiseksi ihanan kermaiseksi kastikkeeksi ja osan paistan vielä rapeammaksi tai niin kuin jätän semmoiseksi kokonaiseksi sattumaksi siihen kastikkeeseen ja sitten tosiaan keitetään tämä pasta. Tässä on puoli litraa. Eli 5 desiä pastaa painaa 200 grammaa. Niin tämän määrän keitän sitten. Mausteeksi tulee suola, mustapippuri ja itse kuivattamaani, kun mä parvekkeella kasvatin paljon basilikaa, niin mulla on tässä kuivattua basilikaa tällä kertaa. Täytyy käyttää tämä pois, niin laitetaan mausteeksi tätä sitten. Voisi ottaa tuorettakin, mutta mulla nyt sitä ei ole. Ja vielä unohtui sanoa, että siihen tulee sitten tätä Grana Padano juustoa. Tää on aivan ihana, niin raastetaan sitä sitten siihen pastaan lisäksi. Ihanaa. Aivan mielettömän maukusta juustoa. No niin, nämä on hyvin pesty nämä kesäkurpitsat, niin leikataan nämä semmoisiksi lohkoiksi. Pistetään tosta puoliksi. Mä laitan 3 viiltoa näin ja tästä sitten pieniä lohkoja. Sipuli. Puolikas sipuli vaan. Paprika
No niin, tässä on pannu kuumenemassa. Siihen voi laittaa vaikka oliiviöljyä tai jotain kasvisrasvaa ja mä laitan nyt tähän kasvisrasvaa tai voi paistaa voissakin jos haluaa. Ja sitten tehdään niin, että paistetaan noin reilu puolet näitä kesäkurpitsoja laitetaan tähän. Tänne jää vielä tämän verran, jotka mä paistan sitten vielä paprikan ja sipulin osittain. Mä laitan puolet sipulistakin tähän. Kaikki ei mahu pannulle. Ja kun tämä osa nyt, jonka mä ensin paistan, niin blendataan. Ja sitten sinne laitetaan nämä valkosipulit. Ja miedolla lämmöllä, ei kovalla, vaan miedolla lämmöllä näitä nyt pehmitetään tässä. Tämä ensimmäinen satsi, jossa on valkosipulia ja vähän sipulia ja noin puolet tähän vähän enemmän näitä kesäkurpitsoja. Niin nämä nyt tässä pehmitetään ja sen jälkeen blendataan soseeksi. Sen jälkeen mä lisään pannuun uudestaan sitten nämä loput kesäkurpitsat, paprikat ja sipulit. Ja yritän saada niihin kesäkurpitsoihin vähän väriä. Ja keitetään toi pasta. Ja sitten lisätään kaikki pastat ja se blendattu kesäkurpitsani tähän sekaan. Ja sitten meillä on pastaruoka valmis. Antaa näiden nyt tässä hautua miedolla lämmöllä pehmentyä. Mä lisäsin vähän sinne vielä rasvaa. Voi laittaa voitakin jos haluaa. Minä laitan nyt kasvisrasvaa. Näin. Saa siellä pehmintyä miedolla lämmöllä nyt 10 minuuttia. Tää nyt on ollut täällä 5 minuuttia. Niin mä lisään siihen vähän sen suolaa, että se lähtee mukavasti irrottaa noita nesteitä ja lähtee pehmenee tuo. Muuta maustetta mä en tähän laita, mutta mä pistän pikkusen suolaa. 1/3 teelusikallista varmaan meni nyt siihen. Ja tosiaan ei saa liian kovaa paistaa tätä ensimmäistä satsia, ettei nuo valkosipulit palaa, vaan tarkoitus on, että nämä pehmenee tässä näin ja valkosipuli antaa ihanan maun. Antaa vielä 5 minuuttia olla tässä. Kannen kun laittaa päälle, niin siellä taas alkaa pöhisee. No niin, nyt nämä ovat täällä kannen alla ollut. No nyt oli 15 minuuttia. Ja nämä on ihanasti pehmentynyt tässä. Ihana tuoksu tulee. Nyt nämä tästä näin, niin otetaan sitten tänne blenderiin. Eli nämä nyt siirretään tänne blenderin kulhoon tästä. Sinne odottaa. Siellä on nyt blenderissä ja ne saa siellä ottaa vähän aikaa seuraavaa siirtoa ja laitetaan sitten nuo loput kesäkurpitsat ja paprikat paistumaan. Pannu takaisin sinne ja
Laitetaan vähän rasvaa sinne. Ja lisätään nämä loput ainekset tänne, eli paprikat ja loppupuolikas sipuli ja loput kesäkurpitsat. Ja tässä näin, niin on nyt pastavesi kiehumassa. Ja nyt näitä saa ihan tässä vähän suuremmalla teholla niin ruskistaa, että nämä saisi vähän väriä sitten nämä kurpitsat. Täällä on tämä pastavesi nyt kiehumassa, niin laitetaan sinne ruokalusikallinen suolaa. Mä käytän merisuolaa. Noin. Ai että kun tuli ihana tuoksu näistä paprikoista. Eli täällä nyt on se vähän sitä sipulia ja paprikaa ja toi kesäkurpitsa. Ja nyt näin annetaan tässä vähän saada semmoista ruskeata pintaa. Ja kun alkaa tämä pastavesi kiehumaan täällä, niin sitten lisätään noi pastat sinne. Ja sitten lisätään sitä pastan keitinvettä myös tänne. Täällä on ne ensimmäiseksi paistetut kesäkurpitsat ja valkosipulit. Täällä alkoi vesi kiehumaan ja täällä oli se suola, niin lisätään nämä 0,5 litraa pennepastaa sinne. Ja odotetaan, että se lähtee kiehumaan ja siinä oli 8-10 minuuttia keittoaika. Lähti heti kiehumaan. Nyt tuolla pasta kiehuu, niin otetaan siitä näihin aikaisempiin kypsennettyihin kesäkurpitsoihin niin kauhallinen noin 1,5 desiä vettä, keitinlientä, pastan keitinlientä. Ja surautetaan. Miespäin tämä on täällä. Näin. Tämä on valmis. Ja täällä ihanaa väriä ovat saaneet nämä. Juuri näin. Ruskistetaan. Saa ihanaa väriä. Ja nyt laitetaan siihen vähän mustapippuria. Hyppysellinen. Ja
suolaa, merisuolaa hyppysellinen. Eikö olekin ihanan näköistä? Helppo, nopea ruoka. Ja täällä näin, niin ja tästä nyt kauhalla. Pasta kiehuu. Nyt lisätään sitten tänne tämän joukkoon niin tämä blenderistä oleva ja sitten lisätään vielä, huuhtasin, laitoin tähän blenderiin niin pastan keitin vettä. Ai että. Onko ihanan näköistä? Ja nyt mä en kyllä lisää tähän sitä kermaa, koska tää on niin ihanaa näin. Ei tarvii aina lisätä kermaa. Tää on niin hyvän näköistä, että ei laiteta kermaa, on kevyempää. Antaa siinä vähän aikaa muhia ja sitten maistan ja sitten lisätään vielä tuo pasta sinne. Ei tarvitse kyllä mitään kermaa tämä. Tää on niin mahtavaa, ihanan samettista. Ja juuri näin, että jätetään noita sattumia tuosta kesäkurpitsasta ja maistetaanpa sitä vähän. Voi hyvänen aika, miten hyvä. Siis täydellinen. Siis tää on niin hyvää. Tähän ei tarvi mitään muuta maustetta. En laita edes kyllä nyt basilikaakaan. Tää on todella hyvä. Jos tykkäät valkosipulista, niin teet tätä. Jos et tykkää, niin jätä se pois ja lisää vaikka sipulia tai jotain muita mausteita, mutta tää on todella hyvä. Ei ole ollenkaan liian valkosipulista. Todella maukas ruoka. Sitten odotetaan vielä, että noi pastat valmistuu täällä. Nyt lisätään pasta. Pasta on sopivasti al dente. Lisätään se tänne. Suoraan kattilasta. Ja on, kuulkaa, upea kasvispasta valmiina. Kesäkurpitsapasta. Suosittelen kyllä tekemään tää. Tästä tuli kyllä niin hyvä makuinen tuosta kastikkeesta, että
Sitten sekoitellaan. Katsokaas nyt. Täydellistä. Voiko olla ihanampaa kesäkurpitsapastaa? Sitten laitetaan vielä Grana Padanoa tähän.